jengi mukana ja tota ja aika kova treeni tuossa ollut ja tota hyvältä tuntunut kyllä, että ihan aika makea tullut kyllä tullut takaisin tänne näin ja tota tutut kulmat sun muuta, niin hyvällä fiiliksellä kyllä. 8-vuotiaan taisi tulla IFK ja tota silloin aloitin ja sitten ajunnuisin asti siitä niin ja sitten pari vuotta liigan mukana ja sitten tota ja nyt pienen kierroksen kautta tossa tai vähän pidemmänkin kierroksen ihan miten vaan se ottaa niin tota niin nyt takaisin ja aika makea taas kyllä olla että tota että tää on kuitenkin aika spesiaali paikka itselle, missä pääsee pelaamaan, että ei tällaista varmaan niin kuin koe kyllä missään muualla. Tää on aika perinteikäs ja tää hallikin sille, että tää niin kuin aistii sen, että täällä on ollut vanhoja tota, staroja ja vanhoja pelaajia ja sun muuta, niin tota, jotenkin se niin kuin aistii tästä koko hallista ja sitten tuolla niin kuin kyllä se siitä pystyy imeä sitä jotain fiilistä tuohon tekemiseen ja pelaamiseen ja sun muuta. Ja, tota, ja kyllä sen tavallaan se, kun sitten täällä on vierasjoukkojen paidaskin pelannut, niin, tota, niin se siellä on ihan omalainen fiiliksessä tulla kyllä tänne pelaa. Myös niin kuin, totta kai yleisön tavallaan avustuksella myös, että se on niin kuin, se on aika hyvä fiilis pelata vierasjoukkueessakin täällä näin, vaikka se fiilis varmaan tuplata parempi sitten kotijoukkueen paidassa. No kyllä aina tota, oli semmoinen ekstra lataus IFK:t vastaan ja sitten niin kuin semmoinen hyvä fiilis, että onko sitten mitä, että haluaa näyttää tai ihan mitä vaan, mitä se onkaan, mutta, tota, mutta olisi kyllä aina hienoa pelata ja kyllä nyt pitää sanoa, että olisi hienoa nyt pelata tota, tällä puolella. No joo, kyllä pitää sanoa, että on niinku, ei oo. Tai nyt tällä hetkellä niin tota motivaatio aika kiintoa semmonen niinku, että melkein ehkä pitää jopa välillä mietiskellä itseksi, että nyt että vaata vähän happea ja vähän tota vähän iisimmin tai näin, että mieli tekis niinku vetää hullulla lailla, mutta nyt kuitenkin pitää osata malttaa sun muuta, että tota, jaksaa sitten pitkän kauden tossa noin. Fanille terveiset sen verran, että tota, että samanlaista meininkiä, mitä on tässä vuosien saatossa saanut nähdä tota, kotien vierasjoukkueen paidassa ja tota, ja ei muuta kuin peleihin punaista päälle ja tota, ääntä kohden.